hyökkääjä Tuomas Vartiainen. Tuomas, vajat pari tuntia illan ottelun alkuun. Mitkä on fiilikset tällä hetkellä? No ihan hyvät fiilikset, että uusi peli taas ja kova vastustaja ja meillä on taas uusi mahdollisuus napata ekaa voitto. Niin, tänään vastassa Ketterä. Minkälaista ottelua odotat tälle illalle? No, mun mielestä ainakin Ketterä on hyvä joukkue, mitä on aikaisemmin pelannut vastaan, että varmaan kova peli tulossa ja kyllä meidän pitää onnistua, jos me mennään pisteet napata. Teillä tosissaan alkukausi tilastojen valossa ollut todella hankala, voittoja ei vielä ole ja vaan yksi piste plakkarissa, mutta jos miettii noita peliesityksiä, niin minkälaisia ne on ollut teikäläisen silmin? No joo, aika tiukkoja pelejä ne on loppujen lopuksi ollut, mutta kyllä mun mielestä meidän pitää parantaa peliesityksiä aika paljon. Mun mielestä ei ole viisikkona pelattu kovin hyvin ja sitten joudutaan tekemään paljon hommia, että saadaan maali tehtyä ja vastustaja on tehnyt helpolla maali. Että on niissäkin kyllä parantamisen varra. Eli tekemistä löytyy vielä molemmista päistä kenttää? Kyllä, ainakin mun mielestä löytyy. No Tekeläinen pelasi viime kaudella Kärpissä liigaa, kävit Jukureissakin pelaamassa liigaa, sen lisäksi vielä Kärpissä A-nuorissa ja Hermeksissä piipahit Mestiksessä, niin viime kaudella aika monta seuraa ja varmaan tälle kaudelle olisi tavoitteena semmoinen tasainen kausi saada alle. No joo, kyllä. Viime kaudella oli monta eri joukkuetta ja se oli semmoinen kausi ja nyt toivottavasti täällä sitten ollaan, että tavoitteena olisi just, saisi hyvää virreen päälle ja olisi mukava pelata. No, missä asioissa erityisesti pelikarhuja pitää tänään olla hereillä, jotta se ensimmäinen voitto vihdoin tulisi täältä Imatralta? No kyllä mun mielestä meidän pitää puolustaa hyvin, että me päästään myös hyökkäämäänkin ja ollaan rohkeita ja vaikka nyt on vähän huonosti mennytkin, niin uskotaan vaan se omaa homma. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä illan koitokseen. Kiitos, kiitos. Ennakkohaastattelussa Ketterän hyökkääjä Rasmus Hämäläinen. Tänään kotiluolassa viikon ensimmäinen ottelu, vastaan asettu IPK. Mitkä fiilikset näin pari tuntia ennen ottelu alkua? Hei, ihan hyvä. Tuossa on odotettu tuosta viikonlopun jäljiltä alkuviikkoa, että päässään pelaamaan. Into piukeen tässä odotellaan, että kiekko tippuu jää. Minkälaista peliä odotat tälle illalle? Varmasti tiukka. Siellä on vähän ärsytetty karhulaama. Ei ole vielä voittoa ei saanut tällä kaudella. Varmaan kovaa tulee ja meidän pitää olla heti alussa saakka valmiina. Viime viikolla kaksi ottelua, voitto ja tappio, yhteensä 4 sarjapistettä tarttu tuosta menneeltä viikolta, niin minkälainen tuo viikko oli sinun mielestä Ketterän joukkueelta? Siinä oli hyviä juttuja ja sitten siinä oli kehitettäviä juttuja. Et sanotaan, että pikkasen taas meni peli eteenpäin ja löytyi taas sellaisia uusia asioita, mitä pitää kehittää tässä sarja edetessä. Et eteenpäin mennään ja se oli kehittävä viikko meille. Teikäläisellä on tänään ensimmäistä kertaa Ketterän paidassa päässä veikkauksen kultainen kypärä, niin ootko ollut tyytyväinen omaan henkilökohtaiseen kauteen tähän mennessä ja omiin peliesityksiin? Korjataan tuohon, että toista kertaa, mutta ihan tyytyväinen ollut. Meillä on tuossa varsinkin Kestilän kautta saanut kaikki pelit pelata, niin pikkuhiljaa ollaan juonestaa tuo kuukaa kiinni ja vähän pystytään vielä enemmän laittaa tehoa ja uskon, että niitä tänään nähtäisi jo ja tästä eteenpäin myös. Pikkasen tehoa lisää, niin kyllä se siitä. Niin, Ketterä on sarjataulukossa ihan tuolla kärkikahinoissa ja päästänyt vähiten maaleja, joten puolustus on pitänyt, mutta toisaalta taas sitten siellä toisessa kenttäpäädyssä ehkä maalinteko on vähän sakannut, niin mitä aseita tuohon löytyy? No joo, puolustus on ollut hyvä, mutta nyt vaan pitää saada vähän suoraviivaisemmaksi tämä hyökkäys, että siihen nopeammin mennään hyökkäykset maalille ja sitten, että saadaan pidettyä se paine siellä kaveripäässä, että saadaan vähän pitempiä hyökkäyksiä, aina ne on ollut vähän tähän mennessä ehkä sellaisia niin lyhyitä ja haettu vähän turhan vaikeita. Vähän suoraviivaisempaa kiekkoa maalille perään ja sitä kautta sit jatkopelejä. Mitäs mieltä oman joukkueen erikoistilanne pelaamisesta tähän mennessä? No sanotaan, että siinäkin on kehitettävä. Että siellä on ollut hyviä aiheita, mutta tarvii siihen vähän sitä terävyyttä lisää. Kannattaa vähän rohkeammin vaan kutiin ja sitten sinne lyömään niitä irtokiekkoja sisään, niin siitä se varmasti lähtee aukeen. Tähän loppuun vielä, mitkä on avainasiat siihen, että 3 pistettä ja voittoja Imatralla? Tänään liikutaan paremmin kuin vastustaja ja ollaan aktiivisempi maali edussa niin omissa kuin vastustajakin päässä. Kiitos ja tsemppiä peliin. Yes, kiitos. Parhaiset, että jalkaa vaan liikkeelle ja huolimpi pitää syöttää ja
tällöin, niin kyllä se vielä tuosta paranee. Teit tosiaan ottelussa ottelun avausmaalin. Kerro siitä. Siinä taisi Huttunen tulla hyvin nosti pakkina, että tuli siniviva yli syötti vartsalle ja vartanella, että tätä katolpi tyhjiä. Siitä oli ihan helppo laittaa. Kannat joukkueessasi kultaista kypärää. Miten alkukautisi on lähtenyt liikkeelle? Ihan mukavasti ainakin omasta mielestä, että on mukava, että pääsee pelaamaan paljon, niin mikä sen. Millä aseella lähdet toiseen erään? Just, että jalkaa vähän paremmin liikkeelle ja huolellisemmat syöt, niin kyllä se tuosta lähtee vielä paremmin. Kiitos. Tsemppiä toiseen erään. Kiitos. Pelattu tilanne 2-0 IPK:lle. Miten kommentoit peliä tähän mennessä? No joo. Kaverilla on ollut aika... Tai ollut vähän paikkoja ja tehnyt paikoista maalita. Katson nyt meidän hallintaan ollut suurimmaksi osaksi tuo peli. Että paikoista kun lyö kiekot verkkoon, niin kyllä me jotain peli voitetaan. Sinut nostettiin tähän otteluun kakkoskenttään. Miten oma peli on kulkenut? No joo, ihan hyvin on mennyt. Kolmanteen erään lähdetään siis 2-0 takaa jo asemasta. Miten peli käännetään Ketterälle? Jatketaan samalla työmoraalilla. Vähän ehkä piirruun verran tehdään vielä huolellisemmin asiat. Ainakin maalitekopaikoissa. Niin kyllä silloin verkko soi muutama otteeseen, että 3 pistettä jäi Imatralle. Selvä, tehdään näin. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä kolmanteen erään. Kiitos.